Täällä on sisällä, mutta kenen? Mä kuulen ääniä. Apua. Panikki. Kuka lapsi sä oot? Mä oon Nomba. Rilli. No, pelkästään. Älä välitä, kun mä sanoin vähän jotain erikoista. Sulla on hieno puku, Nomba. Kiitos. Mikäs? Mä oon kääntyy ja soittella vaikka mun huoneeseen. Meidän kotona käy useasti tämmösiä kulkulaisia, jotka vaan kävelee ympäriinsä. Ai joo, okei. Tuppa. Mä oon ottanut kaikki mukaan ja kaikki on jäänyt meidän kotiin asumaan. No, oiskohan Pinklais täällä? Tässä ne on, paitsi itse asiassa. Missä yksi niistä on? En tiedä. Mut kuitenkin tässä on Benla, Galaxy ja Sateenhalli. Mut yksi puuttuu. Mutta se on varmaan vielä matkoillaan taas. Ja se voisi tulla meidän mukaan tähän. Miksi? No, tää on paras paikka asua. Mihin mun sana jäikään? Se jäi siihen jo leipää kai. Oliko se sanossa? Joo kai. Mut yksi oikeesti puuttuu. Mun mielestä täällä on paras nukka. Täällä on parhaat leväissängyt. Täällä on kiva seikkailla. Besties, missä oot? Onko sekin ton kokoinen? Joo. Okei. Mut me mennään nyt nukkumaan. Jep, on ilta. Eiks oo aamu? Iltahan. Okei, joo. Yleisesti on aamu. Mutta täällä pitää tulla uuteen rytmiin. Yöllä me ollaan hereillä. Ja aamusta iltapäivään me ollaan nukkumassa. Ja sitten iltapäivästä aamuun me ollaan hereillä. Okei, mä menen vaikka tänne. Joo, mutta täällä päivä on kyllä sängyt. Aivan. Taas nukkuu se niin kuin aina.